kameleonttien ruoka-aika ja täysi hulina on päällä. Kaikki ovat nälkäisiä ja huiskivat kilpaa kielillään kohti maukkaimpia ötököitä. Kameleon. Peli 2-6 yli 6-vuotiaalle kameleontille. Yhden erän kesto noin 15 minuuttia. Kameleonissa pelaajat yrittävät olla ensimmäinen pelaaja, joka kerää 5 herkkumerkkiä. Herkkumerkin saa, jos onnistuu nappaamaan kielellään nopilla heitettävän vuoron herkullisimman ötökän. Ötökät siis levitetään pöydälle tasaisesti ja sitten heitetään noppaan. Tämän jälkeen pelaajat kilpailevat siitä, kuka onnistuu kielellään tarttumaan herkkuötökkään ja ottamaan sen sitten toisella kädellään pois kielestä. Jos kieleen tarttui ampiainen, herkkumerkkiä ei saa. Niiden pistokset ei ole kiva juttu herkässä kielessä. Jos pelaaja on taitava, voi ötököitä napata jopa toisen kielestä. Oletko sinä metsän nopein ja tarkin kameleontti?